pätkä hänenkin kohdallaan. 20 on Mikael Bergdahl, Gamla Karleby IF. Ja nyt alkaa sitten tämä virittäytyminen loppuratkaisuihin. Kolme miestä. Mikael Talasjoki, Simo Vannas, Konstantin Kutilainen. Paljon töitä tehnyt. Vannas puustuttaa jo siihen malliin. Talasjoen juoksutapa on hieman raskaan oloinen, mutta niin on monen muunkin huippujuoksijan juoksutyyli ollut parhaimpina päivinä. Se ei kerro vielä mitään. Tärkeintä on se, kuinka nopeasti askel vie eteenpäin. Mutta edelleen tämä asetelma minusta viittaa siihen, että Konstantin Kutilainen saattaisi olla se mies, joka kirin lyö pöytään ja nimenomaan nopeimman kirin. Kutilaisen mielimatka ratajuoksussahan on yleensä 1500 metriä. Nämä HKV-miehet juoksevat yleensä pidempiä matkoja, mutta niin käy, että Kutilainen sittenkin on voimaton. Ja Vannas kehittää sellaisen kirin, että Talasjokikin hetkessä jää. Ja Simo Vannas kuittaa mestaruuden. Tuulettaa ehkä hieman liian aikaisin, mutta voimat riittävät. Vannas mestari, Talasjoki kakkonen. Konstantin Kutilainen ei oikeastaan saanut mitään kirjaa päälle laisinkaan, vaikka näytti kovin raikkaalta vielä parisataa metriä maalista. Bergdahl tulee seuraavana nimenomaan Kim Bergdahl, eli sijoitus tänään neljäs. Ja hänen jälkeensä Juha Helsteen viidentenä. Ja sen jälkeen käydään raivoisaa kamppailua seuraavista sijoista. Ja siellä nousee Janne Vilve, Francis Kirvan ohi. Ja sitten seuraavana miehenä maaliin taisi tulla, oliko Aki Mustonen, Kuopion Sisu Veikot. Ja näitä muita sijoja en lähde tämän kuvan perusteella ratkomaan. Sen kertoo aikanaan sitten tuloslista. Mutta nähtiinpähän kova kamppailu mestaruudesta. Ja ennen kaikkea ainakin minut yllätti Simo Vannaksen rohkea juoksu pitkään johdossa, suurimman osan matkasta kärkipaikalla ja sen päälle päätteeksi vielä irtonainen kiri, jolla kukisti ennen kaikkea seurakaverinsa Mikael Talasjoen ja vielä helpommin pronssille yltäneen Konstantin Kutilaisen. Helsingin kisaveikkojen hienoon kaksoisvoittoon päättyy miesten 4 kilometrin kilpailu. Simo Vannas mestari, Mikael Talasjoki kakkonen ja pronssimitalisti Konstantin Kutilainen Asikkalan Raikas. Kim Bergdahl, Juha Helsteen, Janne Vilve, Francis Kirva ja Aki Mustonen seuraavilla sijoilla. Simo Vannas, sinä olet voittanut kaupunkijuoksun Saksassa ja puolimaratonin Espanjassa ja nyt SM-kultaa maastoissa. Taitaa olla aika makea kevät tähän asti. On kyllä tosi hyvä kevät ollut. Että oikeastaan ainoastaan pieniä ongelmia ollut ja muuta saanut tosi hyvin treenata. Ja kyllä tässä on harjoiteltu nopeutta pitkin talvea ja vähän voimaa saanut lisää, niin kyllä se näkyy juoksussakin. Että oliko tässä 4 kilometrin matkalla Talasjokea ja muita vastaan taktiikka tietoinen koko ajan? Joo, oli, että itse menin kärkeen siinä ja yritin pitää semmoista hyvää vauhtia kumminkin sille, että itselle jäi tosi paljon vielä voimia tuohon loppuun ja kyllä mä tiesin tuossa lopussa, että mä voitan sen. Että minkälaista uskoa nuo ulkomailla tulleet voitot ovat antaneet esimerkiksi ajatellen pääsyä arvokisoihin? No, kyllähän aina hyviä kokemuksia, että tavallaan Suomessa on aina nämä samat kisat ja jos niitä monta vuotta aina kiertää, niin ei siinä tavallaan pääse niin kehittymään, että kyllä se pakko lähteä aina ulkomaille kilpailemaan. Niin. Sanoo Suomen mestari Simo Vannas, joka voittaa siis 4 kilometrin matkan varkaudessa. Sade piiskaa, mutta tämä viikonvaihde on saatu onnellisesti päätökseen. Ylen TV-urheilu laittaa tänään myöskin vielä kuorrutuksen jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuille. Niistä pronssiottelu ja loppuottelu tänään kakkosella. Nyt näkemiin täältä Varkaudesta.